että sinulla on samanlaista taipumusta Jorikin tapaan tutkiskella omia tunteitasi. Ja olen lukenut tässä rinnalla eräänlaisia rukouksia, sarjakuva, kirjaasi. Ja täällä on esimerkiksi erilaisia episodeja siitä, miten tämä päähenkilö tässä, joka on alter egosi, hän etsii suhdetta uskontoon, hengellisyyteen ja kirkkoon. Ja hän kysyy näin: miksi olette vieneet minulta kyvyn uskon elämään ja tuominneet minut istumaan baarissa kuuntelemassa vasemmistonuorten onttoja pohdiskeluja? Ja vasemmistonuoret baarissa sanovat: tasa-arvo ja oikeudenmukaisuus on sitä, että yhteiskunnassa on vain objektiivinen. Akuankaksi tämmöisiä evil-tyyppisiä hahmoja. Ja sitten suunnittelee jotain, että tänään Sorsatalolla on iso jatkonsa. Heppu tulee taas sinne. Siellä mä nappaan, että sanoo joku, näkee vaan silmät siitä. Ja sit siinä on siitä Sorsatalosta on kuva, ja siinä on kyltti, missä lukee: tänään Riku Tikun Big Band. Toi on saavutus. Toi on oikeesti saavutus. Mä en usko, että moni noihin pääsee. Ei, mä oon fiilistellut monta päivää tätä asiaa. Käy ihmeessä tsekkaamaan sitä kyseinen kuva, kyseinen kuva Redraman Instagramista, niin pääset todistamaan Akuan. Mut koska vietetään yleäksi. Even if I rise, even if I fall, even with the wall to hide the ground, no. Even if I make it, make it, make it. Even if I relapse, then the R-E-D would be I-E-O-D. I didn't wanna, now I'm filing at the camera. I wanna die like that. So now they have to. Kertoin eri vaiheita ja miettinyt vinkkejä, mutta taustatietoja, joku semmoinen yleinen käsitys, että miten se niin alkaa ja päättyy, että sitä voi täydentää sieltä keskeltä. Kun ottaa ne tulevaisuudet, niin ei ole itseään. Mä oon tullut mitkänä tavallaan. Mä istuin ihan kaiken kutossa, ettei sillä oikeasti väliä. Tästä sateisuudesta huolimatta on kuitenkin ihan mukavaa satoa. Kyllä me uskotaan, että tästä ihan hyvä kausi vielä tulee. Samoin, että aina täytyy luottaa, että kelit kääntyy paremmaksi ja ainakin. Mä en kuvaa sitä matkan tekijää, vaan pääpointti on siinä ulkomaailmassa ja sen ongelmissa ja kuvaamisessa ja sen ihmettelyssä ja tämmöisessä. Ja tämähän on päinvastoin. Hän ei huomaa paljon mitään, tai kaikki tulee hänen ongelmaan. Tutkiskelemaan itseään. Hän on soinut sekä ikivihreä Jo 16, jonka tästä kuulemme. Ja tuosta korvella heidän arvioiden mukaan kolmesta parhaasta. Oli, minkä hän kuvaa myös. Ja sitten hänellä on tuossa lopussakin vielä loukkailu täydessä majatalossa, johon samaan huoneeseen majoitetaan joku ylhäinen neiti. Ja koko kirja päättyy siihen, että hän pimeässä ojentaa kätensä ja se osuu. Ja sitten sitä ei sanota, mihin se osuu. Siis Sternehän teki tämän matkan ja Jorik on ilmiselvästi alter ego. Ja ei ole edes kauheasti nähty vaivaa, että olisi peitetty oma elämänkerrallisuus tässä. Että tämä on juuri tämmöisen niin kuin fiktion ja faktan sekoittamisen suhteen, mitä mä teen paljon itse, niin mielenkiintoinen. Ja tämä Jorikin tämmöinen rehellisyys ja halu niin kuin kertoa omat nolot. Tämä nyt teen on faija taas. Lomalla sivussa peenet. Sieltä meni noin joutunut miettiä, että miten tähän nyt suhtaudutaan, niin myös heidän kanssa käydä pitkät keskustelut. Niin välillä kun tulee tämmöisiä biisejä, joista mä oikeasti itse tykkään tosi tosi paljon, niin mä joudun niin kuin tietyllä tavalla jääväämään itteni, että mulla on joku mielipide, mutta nyt mä pyydän jonkun muun tekemään. Esimerkiksi Tomi Saari on joskus tehnyt jotain päätöksiä. Eikä sitten kuin armollisuus ja ymmärrys, myös anteeksi antamus ja kyky nousta oman itsen yläpuolelle.
Ne oikeastaan vähän niin kuin toisin sanoen sitä, että ei ota itseään niin vakavasti. Niin on. Huomioon ensimmäisenä aina. Ville Ranta, minkälainen ihminen olisit, jos et olisi lukenut Lawrence Sternin Sentimentaalista matkaa? No, olisin sellainen ihminen, joka olisi muuten samanlainen, mutta ei olisi lukenut Lawrence Sternin Sentimentaalista matkaa. Mutta se olisi iso puute minussa ihmisenä. Mutta ei sitä voi kuvata millään muulla tavalla. Mahdollisesti olisin lukenut Tristram Sandin jo kolmannen kerran. Olisiko se antanut samat asiat, saman huumorin, samat oivallukset? Tristram Sandi sijoittuu suunnilleen yhteen pihapiiriin, jos sen ihan väärin muista. Et siinä ei niinku ulkoisesti tapahdu paljon mitään. Et se kertoo miehestä, joka on päättänyt kuvata koko elämänsä pienintä yksityiskohtaa myöten alusta alkaen ja päättää aloittaa siitä, kun hänet siitetään, että niitä ilmestyy myös suomeksi. Koska minä en pysty lukemaan 1700-luvun englantia. Elikkä jos olisit vain lukenut Tristram Shandy Lawrence Sterniltä, etkä tätä Sentimentaalista matkaa, niin mitkä oivallukset olis sulta jäänyt paitsi puuttumaan? Söyleyeyim, daha düşük bütçeyle mücadele edip sempatik gelen takımlar vardır ya her sporda. Biraz o mutlu şu anda. Şampiyonluklar ve ihtişam var. Ama hani şu anda bütçe olarak Mertel için Ferrari'nin çok büyük işinde ve hani açıkçası... Oder nah am Boden. Rücktransport. Wo aschk jagt? Oder auf adac.de.